Väärä juna. Äiti ja poika saapuvat juna-asemalle. He astuvat junaan. Poika kysyy. Menimmekö varmasti jo oikeaan junaan? Äiti vastaa. Menimme. Kuuluu kuulutus. Saavumme Helsinkiin. Poika ja äiti huomaavat, että juna on väärä. He vaihtavat takaisinpäin menevää junaa. Poika ja äiti saapuvat takaisin alkuperäiselle asemalle. Kuuluu kuulutus. Saavumme Jokelaan. Äiti ja poika sanoo. Huhhuh, olipa reissu.